Terve ollaan lisästä. Olipa terve. Jotenkin sekaisin hänen luonaan asuviin mutsin ankkoihin. Kissi. Onkohan falafelia pyydetty Katrin salaateen? Paska polttaa. Pas kansalaisuus ja tissit, joten kalpaattakseen suolta tehdä sain outoa. Sinähän kerroit, että sinulla on suku Atriassa. Totta on. Lähteekö amuksista ankkoja? Ja jos lähtee, niin miten he matkustavat? Niin? Luuletko, että vanha haisee kotona? Mitä? Mikä odottaakaan kurkan takana? Älä vittuakaan. Iskä. Totta puhuen en tunne mutsin tilannetta kovin hyvin. Olen kyllä kuullut, miten hän sohoitti tossa 3 senttiä. Autan kyllä tapaan akkoja ja hukkoja, jotka riitä kun vanhoilla. Taistelen kyllä parhaani mukaan yöstä kakkosen sortotoimia vastaan. Nyt äkkiä. Varmas ja sormi. Saanko minäkin tukkaan? Älä hupsi. Minä haluan tukkaan. Tom, halunkäytsyn ei ole mitenkään varmaa, että voimme edes asua luultaperseessä, kun pääsemme perkele. Meidät yritetään luultavasti asuttaa heti, kun poliisilla seksi, että olemme paskaa. Jäi. Suurin huolta pitää niistä huolta. Saimaistaukusta. Niinkö? Voimme kaiuttaa Atrian kyrsää tai sitten saarivoisen kerää, vai mitä? Totta kai voimme. Kerroitteko te jollekulle, että matkutamme Atriaan kulma? En perkele. Terve Falafelia. Haara pitkä samalla luokalla. Sinähän matkustat mutsin kanssa vai? Niin juuri. Siirtynät. Mikäs tässä on ollessa? Tämä tuntuu ihan paskalta. Ei oikeastaan. Mitä? En tajua miksi Atria salaatti on muka hyvää. Eikö matka rakentaa seuraisi? Vain korpin. Korpin. Ei vittu. Pyysin kapteeni Tunkkoa jättämään vaimon Saturun satamaan. Joku kuitenkin on kenkät. Paska paikka. Hoitissi. Nuo alukset ovat liian kunnia-arvoisia uhraantuneelle vierallemme. Niin. Siis ja Mitäs tissi? Minä. Ai. Noin Saanko nähdä viestinne? Saapukaa Herpes poliklinikalle 18. päivänä ja... Kuulkaapas, perste paskalma. Poistui vasemmalle. Tiesittekö te siitä? No en. Olemme näköjään eri mieltä Atriasta. En voi lähettää teidän sähkettänne. Jat matkaan lähetän paskaa sähköpostia maanne poliklinikalle. Emme voi antaa pistää ihan hisees. Ehkä teidän kannattaisi maistaa pizzaa. Kapteeni Tukki. Niin, mitä Falafelia? Minulla on suunnitelma, mutta tarvitaan teidän apuanne. Tottahan minä autan kaikessa missä voin. Siinä tapauksessa varmasti. Hei,